Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin ja uuden videon parissa. Viimeiset 2 videota on saanut semmoisen vastaanoton teiltä, johonka mä joudun sanoa vaan, että suuri kiitos. Ja niille, joille tämä asia on mennyt vähän sen ohitte, niin 2 viikkoa sitten mä oon ilmoittanut uuden sponsorini Innova Diskin. Ja tässä viimeisen 2 viikon aikana ollaan laitettu hätäseen bagia kasaan, ollaan testattu uusia kiekkoja ja tullaan testaamaan vielä lisää kiekkoja. Joten seuraava video siitä, että testataan semmoisia kiekkoja, mitä mä en ole ikinä testannut Innovan lineupista, joten olkaa kuulolla siitä. Tosiaan hätäseen ollaan laitettu kilpailupäki kasaan, koska kun tekee kesken kauden tämmöisen vaihon, niin pitää saada todella nopeasti päki kasaan, että sä oot luottavainen sun väkisisällön kanssa ja siihen tarvitsee todella paljon jeesiä. Kiitoksia kaikille ystäville, jotka on siinä auttanut. Eli väkisisältö, Innovan kiekot, miltä näyttää keskiräin väkisisältö. Lähdetään katsomaan. Siinähän tällä hetkellä on. Ja kuten varmaan Samuelin vlogeista, siellä on vähän pientä sneak peekki tullut, että mikä bagi mulla on käytössä. Mulla on tällä hetkellä käytössä tämmönen Gripin, onko tää AX6? Ehkä. En edes tiedä kunnon mallia. Mutta tämmönen ruosteen värinen bagi. Ja on ollut nyt sieltä ihan pari viikkoa sitten on saanut ja sieltä asti ollut käytössä. Joo, niin kuin mä sanoin jo äsken, niin bagi on todella keskeneräinen, mutta lähdetään suoraan liikenteeseen ja mä jätän tuon puttereosion viimeiseen, kun se on semmonen makosa kuin paikka, kun on kuitenkin putattu sillä PA3 melkein 10 vuotta, niin että pidetään teet jännityksen, mitä sieltä löytyy oikein puttiputtereiksi. Lähdetään ihan kuule täältä Midari kautta lähestymiskiekko-osastosta liikenteeseen. Niitä on tällä hetkellä 7 kappaletta ja ensimmäisenä löytyy Innova Champion Thorough Calvin Heimberg. Tää on oikeastaan pelkästään forelle, 4-nopeuksinen, tosi suora. Kiitos itse asiassa Rasmus Saukkoriivelle, on hyvin kulutettu yksilö, joten suoraan bagiin, tosta noin, suora näpy, suoraan pieni feidi forelle pelkästään. Rokeja ja Roki 3 löytyy alivakaasta ylivakaaseen. Kaikista alivakaan DX-roki, kauhea, kunnon kikkakiekko, todella alivakaa. Kiitos Riku, vink, kiitos. Kuten näkyy, paljon oranssia kiekkoja, Rikulta ne on kaikki saatu, että kiitoksia Rikulle vaan. Sitten löytyy tämmönen Huki Roki 3 Champion muovilla. Tää on semmonen aika suorahko, vähän alivakaa, Midari. On ollut ainakin tähän asti todella jees. Sitten mut löytyy Champion Roki 3, Macbethin joku, onks tää 1X? Tää on aika vakaahko, suora, pienellä feidillä. Eli sitten jos on vähän tuulisempaa tai haluu, ettei varmasti kiekko flippaa ylitti, niin mä otan tän ton huklapin sijasta. Sitten Rokeista ylivakain, mä en tiedä. Tätä mä en ainakaan nähnyt Innovan pelaajien bagissä ihan hirveän paljon. Star Rancho Roki. Ehkä onko tää enemmän, onko vähän OG kuitenkin? Onko Samppa OG? On OG. OG moldi, niin kyllä. Mutta Stari, tää on tämmönen ylivakaa Roki, eli lättinä ja feidi. Sitten löytyy 2 katoria. Ja toinen on niin semmonen vähän kontroversiaali kappale, eli mut löytyy bagista DX Gatori. Ja onko vanha? No on vanha. Tää on ollut silloin mulla bagissa silloin 11 vuotta sitten, ennen kuin mä oon siirtynyt Prodigylle. Ja tosiaan tää on pelkästään forelle. Ja jos sieltä ihmiset katsoo, niin tää on aika tämmönen kuvullinen yksilö, niin jos vois ehkä ajatella, että tää ehkä forelle on mitenkään niin ihan älyttömän hyvän tuntunen käteen, mutta tää lentää hyvin ja se on se ainoastaan minkä takia se on bagissa. Naps, suoraan, pieni feidi, just sitä mitä mä tarvii forekiekolta. Sitten ylivakaa tämmönen, onks tää Circle Stamp Gatori, tosi flätti, tsemppärin muovia ja todella myöskin ylivakaa. Erittäin hyvä luotettava. Sen verran aikaa, mitä mä oon kerennyt näitä Innovan lättyä heittää, niin mä voin sanoa, että musta on tullut Average T-Bird Enjoyer, elikkä fairway driverit, more yes. Olen tykästynyt, olen rakastunut ja se on moldi, mihinkä mä oon rakastunut, T-Birdi. Ensimmäisen löytyy Stari, alivakaa, liitoa löytyy päiviksi, tunneiksi, ikuisuuksiksi. Sitten seuraava löytyy tämmönen KJ-yksilö. Tää on tämmönen aika alivakaa, suorahko, pienessä suoraan menee, ehkä saattaa vähän kääntää ylitte, mutta tää on semmonen tosi moneymakeri T-Bird, jos pitää heittää oikeasti suoraan. Kiitoksia Joonalle Heinäselle tuosta yksilöstä. Sitten mut löytyy tämmönen kans aika vanhahko tiippari, Championi, Steve Prinster, joku USDGC-tiippari. Tää on tämmönen aika vakaa tiippari, elikkä pystyy heittämään suoraan, feidaa, ei flippaa ylitte, eli tää on tämmönen vähän tuulisemman kelin T-Birdi.
Ja sit vielä kaikista ylivakain tämmönen Star Swirly T-Birdi. Aika ylivakaakko noihin muihin verrattuna, eikä on ihan selkeä feidi. Mulla on 3 Firebirdia bagissa ja tää on kai juttu, että ainakin jokaisella pitää löytyä, Innova-pelaajat pitää löytyä tämmönen Sexton Fire, 2017 vuoden Fire. Ja tää on pelkästään oikeastaan Fore-käyttöön. Lentää kivan suoraan Forella ja ottaa pienen feidin ja on semmonen todella kivan tunne ainakin Fore-heittoihin nyt ollut tähän asti, mitä nyt tällä on hetken aikaa ehtinyt heittää. Ja on erittäin mukava yksilö. Sitten mulla on tämmönen Colton Disc Golfin Halostar Firebirdi. Se on taas tosta niinku edeltävästä Firebirdistä vähän ylivakaampi, mutta menee kuitenkin, on semmonen vähän liitävä vielä puoleinen, eli ei oo semmonen vielä, ei oo semmonen ehkä liian koukku kuitenkaan, mutta on kuitenkin semmoista ylivakautta pelissä. Okei, muodataan vähän tarinaa sitten. Mä oon käyttänyt tätä 11 vuotta sitten, tää on mennyt selkeä telakalle, antana Sampalle palkkioksi 4 vai 3 vuotta sitten, ja sen jälkeen sitten nyt ennen SM-kilpailuja, niin Samppa oli vaan silleen, että sä ehkä saatat tarvita tätä. Ja tää on jotenkin hauska silleen, että tää on sama kiekko, mikä mulla on bagista just silloin tosi kauan aikaa sitten, niin se on edelleen nyt bagissa. Ja siitä tuli aika hyvä fiilis. Vähän samalla kuin toi Gatorikin, että 2 tommosta niinku OG-kiekkoa, mitä päässyt sitten bagiin, niin se on ihan aika magea juttu mun mielestä. Sitten mennään Dessuihin. Iso D. Ja löytyy arvatenkin oranssia Rikulta saatuja pitkälti ja alivakaimpana löytyy Rikin Star Destroyeri, semmonen alivakaa flippeihin. Sitten löytyy tämmönen aika rare King of the Orange bottom stampi dessu. Tää on sit ehkä vähän suorempi jo, on kuitenkin alivakaan puoleinen. Sitten seuraavana löytyy Star Destroyeri Macbethin yksilö hyvällä poptopilla. Tää on semmonen kunnon menijä, menee suoraan, ei oikeastaan enää flippaa ylitte. Ja on kunnon menijä. Hyvä yksilö, ainakin tähän asti ollut. Ja sitten varmaan mun lemppari Destroyer hetkenbagista. Se on Halostar Dessu hyvällä poptopilla. Tää on semmonen yleiskäyttöinen dessu, eli ei oikeastaan flippaile yhtään, menee suoraan, varma feidi, joten erittäin hyvä työkalu. Siitä pykälä ylivakaampi bottom stamp dessu, semmonen tuulisen kelin kiekko. Ja sitten sanojen mukaisesti Moneymaker. 3 rivinen AJ dessu, hirveän ylivakaa, kestää tuulen kuin tuulen. Ja tää on ollut kans semmonen aika villi kortti viimeisenä. Se on Champion Halo Bossi. Ja jos oot joskus bossia heittänyt, niin tässä on semmonen kahva, kun sä otat sen kiekon käteen. Se on niin vaarallisen tuntunen, että sua pelottaa oikein heittää tätä, kun tää on niin leveä käteen ja ison tuntunen. Ja on hemmetin ylivakaa. Esimerkiksi SM-kilpailujen viimeinen väylä Sippessä. Hirveä vastatuuli, tää ei nytkähä ylitte, menee suoraan ja löytyy korin alta niin kuin viimeisellä kierroksella. Ja sitten, kuten tiedetään, Globea 3, edeltävä lähärikiekko, se on kuitenkin aika semmonen legendaarinen yksilö, niin mikä tulee sitä korvaamaan nytten? Toistaiseksi Yeti Pro Aviari on se yksilö, mikä on nyt tullut korvaajaksi. Ja oikeastaan sen takia, koska tää on aika samanlainen profiililtaan kuin PA3, vähän konkeivi, piidillinen ja aika myöskin lennolta aika samanlainen. Vähän alivakaa, hyvin sopii lähäreihin. Ja mä oon tykästynyt siihen, että nyt kun on tämmönen base-muovi tommosessa lähäriheitossa, niin se on ollut tosi kiva. Ja erittäin pätevä ja toimiva ollut tähän asti. Sitten ehkä ehkä vähän poiketen, kun sitten mulla se Globea 3 on myöskin ollut sitten ihan selkeänä heittoputtereja, mitä mä heitän niin ihan tiipaikalta, niin mulla se on ehkä nyt vähän vaihtunut. Siihen on tullut tämmönen Halostar Aviar 3 Evelinan signature-kiekko, ja tää on sitten tosi suora, ja käytän oikeastaan pelkästään tää sitten vähän niin kuin putteri-driveihin, jos sen näin haluaa sanoa, kovempiin heittoihin, niin tää on sitten oikeastaan päässyt siihen käyttöön. Erittäin pätevä ollut tämänkin, hyvä yksilö. Ja sitten puttiputterit. Rumputärinä. Kun vaihdos tapahtui, niin mä ajattelin, että KC Pro Aviari on se,
millä mennään, koska tää on no, en mä ehkä sano, että muodolta lähimpänä sitä, mihinkä mä oon tottunut, mutta tässä on piidi, tää on ylivakaa, ja mä oon aina sanonut sitä, että kaikkeen pystyy tottumaan, ja nytten kun mä oon putannut näille, ne on alkanut tuntua tosi hyvältä käteen, ja sitten kun mä kokeilen nyt jotain muut putteria, niin on vähän silleen, että ne ei enää tunnu vähän niinku omalta, vaan nyt nää on alkanut tuntua silleen, että tää on niinku se, millä mä puttaan, jota tuntuu hyvältä. Mutta totta kai alkuun, kun näihin vaihtoi, niin oli vähän niinku, sanotaan, että kummastuksia niin päässä oli silleen, että okei, tälläkö pitää nyt lähteä niin työstämään, mutta tää on nyt alkanut tuntua kivalta käteen, ja näissä on liitoa hyvin, mutta on ylivakautta. Joten KC Pro Aviarit ja Joona Heinäsen Moneymaker Stampillä on way to go tässä kohtaa. Ja siinä oli, miltä se näyttää bagi tällä hetkellä. Vähän keskeneräisenä, mutta sanoisin, että kun on saanut todella paljon apua, niin se jeesaa ton bagin kasaamisessa. Ja kyllä mä uskon, että toi on semmonen bagi, millä kyllä kuitenkin pystyy ihan taistelemaan niistä kärkisijoista. Mutta nyt teillä on kans mahdollisuus vaikuttaa, niin kuin totte jo kommentoin se edelliseen mun Innova-testausvideoon, että mitä mun kuuluisi kokeilla. Kommentoikaa tähänkin myöskin, että mitä kiekkoja mun kuuluisi kokeilla Innova lineupista, ja mä yritän ottaa mahdollisimman monta kiekkoa siihen seuraavaan mun testivideoon, ja kokeilin niitä lävitte. Ja katon, että löytyykö sieltä jotain moldeja, mitä mun ehdottomasti pitäisi kokeilla ja ottaa tulevaan kilpailubagiin. Kiitoksia, että katoitte, tykätkää, kommentoikaa, tilatkaa, ja kiitoksia, että olette olleet tässä matkassa mukana, ja testailua ja bagin kasaamista jatketaan tästä edelleen. Kiitoksia, että olette olleet mukana. Moikka! Onko sulla jotain sanottavaa mun bagin sisällöstä? Average Innova bagi. Ei yllättänyt, ei ole Leopardia, ei ole Leopardi kolmosta. Tän bagin S puuttuu. Et valitettavasti äijälle vissi ole sekabagia. Se puuttuu.